koiraluu ok. Ja tuossa on tämmöistä jotain hiukan enemmän hapettunut putke. Se on jarruputki. Se voi olla, että se voikin olla, että joutuu vaihtelemaan. Riippuu mitä katsastusmies sanoo. No niin, taas on Oppelista etupyörä pois. Viime viikonloppuun vaihdoin kesärenkaat ja nyt on taas renkas pois. Ja syy on se, että mä pääsin vähän mainittamaankin sen renkaanvaihtoyhteydessä, että jarruputki näytti vähän homeiselta. Se ei ollut kyllä mun muistaakseni tämä jarruputki, vaan se oli tuo kuskipuolella, tämä pelkääjäpuolella. Tämä on suurin piirtein tästä kohtaa mä jähtänyt paskaksi nyt. Ja sitten näkee kaikki tämä kostea, mitä tuossa maassakin on, niin se on kaikki jarrunestet, mitä sieltä on tullut. Mä kävin tuossa eilen aamulla kaatopaikalla ja mulla oli tuo melko iso kärryni siinä perässä ja siinä oli aika reippaasti kuormaa. Ja ilmeisesti se oli vähän liikaa se reissu näillä jarruilla. Ja kun mä pääsin takaisin kotipihaan ja pistin kärry tuohon ja lähdin olevinas töihin sen jälkeen tuossa ajelemaan, niin en päässyt koko kadun päähän. Niin survasi jarrupolkimme pohjaan ja totesi, että jaha, tämä ei oikein hyvä merkki. Ja ajoin sen sitten takaisin tähän ja tänään kerkesin tuossa aamulla avaamaan. Ja jarruputkihan täältä on mennyt. Nyt tämä on semmoinen juttu, että tämä on korjaamo hommi sen takia, että se jarruputki, joka päättyy siis tähän näin, niin sehän menee tuolta takaa noin kiamurtaa sitten ja tuosta se menee tuonne lokasyön toisella puolella. Mutta siellä se meneekin sit tuossa rintapellissä käytännössä. Kiamurtaa, höppä menee siellä ja sitten se päätyy loppujen lopuksi ABS-yksikköön. Ja se on yhtä putkea tuonne ABS-yksikköön asti se ei niinku onnistu multa. Tämä auto täytyy saada ylös ja niin poispäin, niin tämä menee korjaamo hommiksi. Katsotaan tästä pellialta vielä, niin ymmärtää se luikertaa tuolla. Alhaalla sitä on nyt vähän vaikea osoittaa, mutta se tulee tuolta periaatteessa tulee lokasuojan tällä puolella ja sit se kiamurtaa täältä, mistä sit meneekin tuolta alhaalta ja sit tässä kohtaa kun näkee, niin ABS-yksikkö on tämä tässä alhaalla ja siihen tulee näitä tämmöisiä metallisia putkia tässä näin, niin yksi niistä putkista tulee tuolta takarintapelle, tästä on jarrutehostinen tässä näin, niin sen alta tuolta se tulee tänne näin ja sit se menee tuohon ABS. Eli se on yhtä putkea ja tämä, kato sit on muuten näköis joku putki uusittukin jo. Ellen väärin arvaa, toi on vähän sen näköinen, toi mutteri tossa pääs nimittäin. Mutta tää on korjaamo hommi. No niin. Autolla pystyy kyllä ajaa montteraamalla asti, kun on kaksi piirin jarrut ja toisessa piirissä riittää kyllä vielä jarrupaino. Joka kerta kun mä painan jarrupolin, niin se sylkee jarrunesta tuolla tulos, että ennen pitkään se tuolta säiliöstä sitten loppuu. Täytyy huomenna ajalla tämä korjaamo sitten pikkuhiljaa, onneksi on tossa tosi lähellä. Mulla on tämän koko korjaushomma, jarruhomma lasku tässä näin. Mä oon nyt peittänyt siitä vähän kaikennäköisiä juttuja. Sellaisia epälainoisuuksia pois siitä, kun en mä kysynyt jätkiltä montteraamosta, että saanko mä mainit niiden nimeni. Mutta tästä nyt näkee yksinkertaisesti, että oikean jarruputken, eli se on se kova putki, mikä siinä on, ja sitten siinä on se letku myös vaihdettu. Eli se letku on semmoinen, katsotaan jos mä saisin tähän vaikka leikattua semmoisen pienen pätkä, missä on, niin se on se lyhyt pätkä, niin tässä satula, siitä lähtee toi pieni yhdysputki, jarru, tuommoista kummiputkea. Se menee tuohon liitokseen ja tästä lähtee metallinen putki täältä ylhäältä. Sekin tuli vaihdettua siihen pelkäjäpuolelle eteen. Se johtui siitä, että tämä putke ja letku
yhdyskohta, mikä siinä on, semmoisella pultilla tai semmoisella mutterilla tavallaan kiinni. Se on niin jumista, josti vanha, kun se on ollut siinä jo yli 15 vuotta, niin se meni niin kuin paskaksi siitä, että se menee sitten siihen vaan, että se täytyy vaihtaa se jarruletku myös siitä. Se tulee sitten siihen työsylinteriin kiinni ja siinä on se paniopultti. Paniopultti, millä se sitten siihen laittaa kiinni, mutta se tulisi niin kuin siinä samassa hoidettua ja töitä. Töitä, no tämä on semmoinen korjaamo, jos menee 75 erkkiä tunti, niin siinä on sitten tuommoinen pikkusen vajaa 2 tuntia mennyt hommiin. Mä itse arvioittisin, että olisiko siellä 2 tuntia, mutta ammattimies tekee nopeammin nämä, kun ymmärretään. Niin siinä on sitten tuli vähän toista sattaa tuo niin kuin se työn osuus. Ja sitten tässä on sitten semmoisia juttuja, että no jarrun estet, siihen on sitten mennyt vähän sitten, josti, kun sitä joudutaan tyhjentämään sitä järjestelmää hiukan. Ja mä en tiedä, että siellä mitä kaikkea ne joutuu ilmaan. Mä luulen, että ne joutuu, se APS-yksikö myös, on myös joutunut ilmaamaan siitä. Niin se on ihan hyvä, että ne on vaihtanut sitä jarrunestetta. Se on nimittäin ihan hyvä, että niitä vaihdetaan niitä jarrunestetta. Ne palaa niin sanotusti pohjaan. Se on jonkun 10 verran maksanut. Se jarruletku, mikä se on semmoinen muistaakseni joku 20 arvoinen osa suurin piirtein. Ja se jarruputki, niin se on semmoinen, kun ne joutuu itse tekemään sitten metritavarasta ihan. Että et semmoisia valmiiksi väännettyjä, tämäkin olisi pitkä putki. Ne ei semmoisia ole olemassakaan. Että tuo ne vaan sen tekee ne päädyt prässää niihin ja pistää pultit niihin päihin ja tuo. Vääntelee se käsillä sitten tai semmoisille pihreille sitten sopivaa kohta, niin ei sekä, ne on niinku muutama kympi se putkikin tässä, että hyvin edullinen hinta ja mä oon jotain alennuksiakin siitä vielä sitten saanut, niin siitä on sitten, eli työn osuus on ollut 135 euroa ja varaosat 35 erkkiä, niin 170 koko homma, että ei se nyt mikään kauhean paha homma, että tää on niinku sellainen pieni korjaamo, jossa sä olet niinku tavallaan suoraan niiden korjaajien kanssa niinku toimit. Mikä on kauhean mukavaa, koska sit sä niinku tavallaan puhut suoraan sen osaston kanssa, joka sitä varsinaista työtäkin siinä tekee. Et sä et ole semmoisen iso ketjukorjaamo, että siellä on kassahenkilökunta ja sitten on joku välihenkilökunta ja sitten on vasta se montteraaja ja toivottavasti tieto kulkee tai sitten ei kulje. Mutta joka tapauksessa tämä oli tämmöinen homma, että ei tämän vuoden alusta mitään kauhean paha homma. Tämä on semmoinen ainoa korjaus, mikä tähän on joutunut niinku tekemään. Mutta tästä on hyvä jatkaa sitten, päästään tekemään noita. Nyt taas alkaisi olla ulkonakin sen verran lämmin, että viittisi noita muita hommia tuossa tehdä. Ei enää muovikka, men pakkasessa niin sanotusti päreiksi. No yksi juttu tuli siitä, kun saatiin noin jarrut kuntoon, se jarruputki tuli vaihdettua. Niin nyt tuohon kuskipuolen eturenkaaseen niin tuli jonkinnäköinen helinä, kun menee vähän niin kuin kuoppia päät, niin mutta täytyy ottaa tuo eturengas pois katsoa, että mikä siellä on, jos siellä on jotain ilmeistä, mikä siellä kilisee ja kolisee, niin katsotaan vähän, mitä sieltä löytyy. Olette varmaan nähnyt useammankin kerran, että joku pistää tuo renkaan autoa. Siihen on yksi syy. Se on se, että jos tuo auto putoaa tuolta tunkilta, niin se putoaa tuo renkaa pää tai tuo vanteen pää paremminkin. Ja se on parempi ehto kuin se, että tämä kaikki kajahtaa maahan, niin sitten sitä on huomattavasti vaikeampi nostaa mistään sitä autoa. Kattellaan nyt sitten. Tämä rupeaa näköjään valo olemaan vähän hintsus, mutta katsotaan, jos mä löytäisin. Täältä löytyy jotain ilmeistä. Jousi. Sen ainakaan ei. Jousi on edelleen niinku ehejä. Ainakin alhaalta ja näyttäis olevan ylhäältäkin. Tää koira luo. Oho. Se liikkuu aika herkästi. Herkästi kyllä. Tästä olisi muuten menikin ohi silmiä, kun katsottiin toi jarruputki, niin sehän lähtee tässä satula, siitä lähtee toi pieni yhdysputki, jarru, tuommoista kummiputkea. Se menee tuohon liitokseen ja tästä lähtee metallinen putki täältä ylhäältä. Se kiertää tuosta iskari takaa täältä, tulee ja kääntyy tästä ton konetilapuolelle. Ja tosta nyt ehkä saattaisi äkkiä huomata, että tämmönen taitos, mikä tässä on, niin tää ei ehkä ole ihan tehtaalla tehty näin suurpiirteiseksi tää
tämä homma. Se on uusittu myös tämä toinen jarruputki. Tämä näyttää itse asiassa niin uudelta, että olisikohan se jopa uusittu samaan aikaan kuin tämä toinen napakin tästä näin. Mä käytän tänne vähän tässä läpi ja mä katson vähän, että mitä mä löydän. Että löytyykö tästä jotain ilmeistä, niin mä palaan asiaa sitten. Mä löysin kaksi mahdollista paikkaa. Ensimmäinen on tämä raidetanko pää tässä. Eli tämä osa ja niveli, joka tulee yhdistää ratin siis tähän pyörään. Ja tämä liikkuu tässä ihan niin kuin pitääkin. Tämä kuuluu antaa periksi, mutta jos mä yritän liikuttaa tätä yläalasuuntaan, niin sitten kuuluu varmaan äänikin kameraa asti. Siinä on pientä alkavaa klappia tässä pääsi ja tämä menee vaihtoon jossain vaiheessa. Kyllä katsastusmies kertoo sitten sen, että pitääkö se vaihtaa. Toi maksaa joku muutama kympi tämä osa tuollain piposta heittämällä. Ainoa siinä on semmoinen, että jos tuo jenka kovin pitkä osa, että se menee tuon sisään, niin se voi olla paskamainen ja irrottaa tosta. Mutta no se on sen näin murhe. Mä löysin toisen paikan. Tässä on koiraluu. Se liikkuu kanssa tässä ihan niin kuin pitääkin. Mutta mä löysin toisen paikan ja se on itse asiassa tuolta koiraluun alareunasta lähtee tuo vääntövarsi, tommonen musta vääntövarsi. Se menee tuon toisella puolella autoa tosta. Ja kaartuu samalla tavalla sieltä on oikea puolella se etupyörä. Niin nyt kun katsoo tätä pintaa tosta noin, ihan niin kuin, toivottavasti se kamera tässä näkyisi jollain tavalla. Niin se näkyy ihan niin kuin se olisi vähän kiiltävä tosta noin. Ihan niin kuin joku olisi krahanuttanut vähän päin. Nythän tämä menee sillä lailla, että järjes pakka tässä, että mä pistän pyörä paikalleen. Sitten käy sillä viisi, että tämä koko asetelma nousee vähän ylöspäin, mikä tarkoittaa sitä, että toi vääntövarsi, kun se on tälläin, niin se vääntyy tälläin. Eli se tulee ylöspäin sieltä. Ja itse asiassa mä luulen, että se on osunut tähän jarruputkeen. Että se on tuolla aika liberaalisti väännetty tuo jarruputki tosta. Ja nyt mä katson tästä tarkemmin. Katsotaan, jos se näkyisi. Mä en näe itse tästä ihan, mutta ehkä mä näen sitten kameraa, kun mä katson. Mä näen siitä, että onko se itse asiassa muuta kulunut täältä näin, niin kuin vähän vastaavasta kohtaa. Et mikä tahtoisi sanoa sitä, että varsinainen vika on siinä, että tuo vääntövarsi on hiluttanut päin tätä jarruputkea tuossa. Mä väännän tuota jarruputkea hiukan, tämä on metallia, että tätä saa helposti väännettyä. Mä koitan sitä pikkusen vääntää tuosta tai itteespäin sillä lailla, että se ei tulisi tuo vääntövarre tiellä tuohon noin. Katsotaan, jos se ratkaisi sitä ongelmaa, mutta mitään muuta vikaa mä en tästä löydä. Löydät, no ensimmäinen kun tässä kilisee on se, että kun saatat tosta jarrulaikasta kiinni ja väännät, niin se kilkuttaa ja se tarkoittaa, että tuo ruuvi vaan on tossa löysäs. Ja se onkin näköjään pyöreäksi rullattu, mutta tällä ei ole väliä sen takia, kun pyöräpultit tulee vanteen läpi tähän kiinni, se puristaa tuo jarrulaika tuohon napaa kiinni, että se ei ole niinku ongelma. Mutta katsotaan, mä vääntelen tätä jarruputkea ja katsotaan mitä siinä käy. Tuolla toisen puolella, konetilapuolella, siellä on reippaasti tilaa kyllä tossa. Siinä on kauheasti kamaa päällä kyllä just, mutta tuolla niin kuin ylhäällä, että se on vaikea nähdä tuolta, mutta se on kyllä helppo vääntää tosta. Noi, ei se nyt varmaan, ehkä mä tosta kamerasta sit näe, että mä väänsin sitä nyt hiukan poispäin tonne ja hiukan itteespäin tähän kohti tätä runkoa. Joskohan se nyt siinä pysyisi, en mä oikein tässä muutakaan keksi, mitä se voisi olla. Mä otin siitä vanhasta Opelista, mikä mulla oli, niin mä nyppäsin tää saksitunki, Opeli saksitunki sieltä. Ja mun täytyy sanoa, että täällä toimiminen on itse asiassa yhtä nopeet, kuin vaikka mulla olisi semmonen hallitunkki. Ja sitten tää sopii paremmin vielä tuohon autopohjaan, ettei se niinku, ei tarvi jännittää, että luistaako se tunki päällä pois. No niin, se olisi siinä. Sitten täytyy lähteä koeajolla. No niin, koeajo tuli suoritettua ja kyllä se vika siinä oli, että kyllä se oli nyt ihan hiljana toi etupää. Et mä koitin etsiä kaikki kuopat ja montut kaduista, mitä tuossa matkalla oli, mä ajoin pienelenkin. Ja se ei muuten olekaan Suomessa kovin vaikea löytää tuollaisia kuoppia katukäytävistä teistä. Et joka tapauksessa mä niitä koitin tuossa vähän nuohot ja ajoin semmoisen hidastetöppären kiöihin ylittä, mutta kyllä se oli ihan hiljainen tuo etupää. Et se oli ilmeisesti se vääntövarsi ja se jarruputki, mikä siellä oli. Et nyt autossa sitten tuo pelkääjäpuolella, siellä on uusi jarruputki. Ja tässä on varmaan ei ole kovin vanha tämä toinen, että nyt on niinku edes nämä jarruputket kunnossa. Ja seuraava homma tässä on sitten, kun tämä auto saa kunnolla ylös, niin täytyy katsastusmies muistaa pyytää katsomaan siinä, että ihan erikseen, että onko ne minkälaisessa kunnossa. Jos ne on molemmat edes nyt niinku hapantunut pois, niin
se ei ole sitten vaikea arvata, että kun ne menee kumminkin metalliputkin ton taa, että mitä tuolla takan saattaa olla niin kuin odotettavissa sitten. Mutta tuo, nyt tämä näyttäisi niin kuin tämän puolesta sitten olevan niin kuin kunnossa. Autossa taas jarrut, ei ollutkaan kahta kytkinpoljia, kun onkin toinen on kytkin ja toinen on jarrupolja. Se on hieno juttu, mä sanon, että kun jarrut on, niin kaikki muu on melkein pelkkää plussaa. Hyvä.